mopo. Tässä on kaikki herkut, tämmönen auton akku tässä ihan saatana iso, ei pysty jalkoja pitämään tossa enää vaan tossa akun päällä. Ja sitten lisävaloa löytyy ja siinä palaa enää niinku tosta noin 2 lediä, koska se kärähti vähän sen. Ja sitten suoraa putkea löytyy ja 3 puolesta vannetta löytyy takaa ja edes on 5-puolainen vielä ja rev-limitteri ja kaikkea löytyy. Kulkee se 4-5 rev-limitterin kanssa ja ilman rev-limitteriä on huimat 55 kilometriä tunnissa. Et tämmönen helvetin hieno värkki tää. Ja niin. Ei tässä mitään ihmeempää oo. Vähän kumia poltettu ja hirveetä stunttimovia on tehty tällä näin ja tällaista.